Kiitoksia Pekka esittelystä ja hyvää huomenta minunkin puolesta. Mä tuun tosiaan tuolta kuitu- ja partikkelitekniikan tutkimusyksiköstä ja meitä on siellä tämmönen noin 15 henkilön ryhmä, joka on erityisesti keskittynyt selluloosa-aiheisiin ja nimenomaan sitten niin kuin nanoselluloosaan liittyviin kysymyksiin. Ja tässä esityksessä nyt ajattelin nimenomaan puhua tämmöistä niin kuin nanosellun soveltuksista. Me tehdään toki sitten tämmöistä niin kuin ihan aika perustavanlaatuista tutkimusta, mutta tähän sitten niin kuin otin niitä aiheita, jotka liittyy enemmän näihin soveltuksiin. Ja ajattelin ihan tähän alkuun aloittaa sillä, että mitä se nanoselluloosa on ja mistä sitä saadaan ja sitten vähän myöhemmin kertoille, että mihinkä sitä nyt sitten voisi käyttää ja mikä se on tämänhetkinen status tässä niin kuin kaupallistamisessa ja hyödyntämispuolessa. Eli jos lähdetään siitä, että mitä se nanoselluloosa on ja mistä sitä saadaan, niin käytännössä kaikesta kasvipohjaisesta selluloosasta voidaan valmistaa nanoselluloosaa. Tässä kuvassa se nyt on mikä nyt meillä on yleensä saatavilla, on puupohjainen selluloosa, eli puukuidut, mutta yhtä hyvin se voi olla joku maatalouden olkityyppinen, tai sitten vaikka porkkanan kuoret tai mikä tahansa, jos ajattelee vaikka Aasiaa tai muita ilmansuuntia, missä sitä puuta ei ole saatavilla. Eli se perusidea on, että kun meillä on niitä selluloosakuituja, niin se niiden rakenne, joka on ikään kuin tämmöinen maatuskanukketapainen, eli niin kuin kuidun sisältä löytyy lisää kuituja, eli se kuiturakenne hajotetaan pienemmiksi kuiduiksi ja lopulta sieltä saadaan niitä pienimpiä rakenneosasia, jotka on tässä kuvassa sitten näkyy näinä selluloosa nanofibrilleinä ja ne on niitä nanoselluloosa partikkeleita sitten. Sen lisäksi, jos me voidaan tosiaan näitä pitkiä spagettimaisia lankoja edelleen pilkkoa ja saadaan tämmöisiä niin kuin lyhyempiä tikkumaisia kiteitä, puhutaan selluloosakiteistä ja nämä on ne kaksi sanotaanko pääryhmää, mitä nanoselluloosa on. Eli tämmöisiä hiusmaisia, lankamaisia fibrillejä ja sitten kiteitä. Ja oikeastaan tämä niin kuin termistökin, mitä varmaan julkisuudessakin käytetään, on ehkä vähän sekaavaa, että paljon silloin kun puhutaan teollisuussovelluksista, niin ehkä vältetään sitä sanaa nano. Siihen liittyy ehkä vähän negatiivisia assosiaatioita. Puhutaan monesti mikrofibrilloidusta sellulosta. Käytännössä se viittaa tähän nanofibrilleihin tai sen kaltaiseen. Eli yleisesti voidaan sanoa, että nanoselluloosa on ryhmä tämmöisiä nanokoon selluloosapartikkeleita, jotka sitten on eri muotoisia ja sitten sen lisäksi niin kuin niiden pintakemia ja sitä kautta ominaisuudet voi olla niin kuin hyvinkin erilaisesti. Eli se ei ole mikään yksi aine, vaan sen alla on useita erityyppisiä. Ja mikä sitten tekee tästä niin kiinnostavaa ja miksi se voisi tarjota jotain uutta, niin liittyy tietysti siihen, että nanomateriaaleilla on niin kuin hyvin erilaiset ominaisuudet tyypillisesti. Jos verrataan vaikka näihin niin kuin paperikuituihin, se on hyvin, hyvin erilaista materiaalia. Mä voin laittaa tästä pari näytettä kiertämään, niin näette omin silmin, miten näin niin kuin visuaalisesti ne poikkeaa. Eli tässä on yksi näyte, joka on ihan paperikuitua tai kuivatavara. Sitten on tämmöistä vedennäköistä tavaraa, joka on näitä kiteitä, ja sitten on tämmöistä niin kuin hyytelöä tai aladoopia, joka on sitten näitä fibrillejä.
Eli ennen kaikkea niin kun mekaaniset ominaisuudet on niin kun erittäin hyvät, jos ajatellaan vaikka jotain komposiittirakenteita, jossa ne voi lujittaa komposiitteja. Ne on optisilta ominaisuuksilta voidaan tehdä läpinäkyviä muovin kaltaisia tämmöisiä kalvoja, sen tyyppisiä rakenteita. Sitten tämä nanomittakaava tuo tämmöisiä muita jänniä, esimerkiksi itsejärjestäytymisominaisuuksia ja tämän tyyppisiä. Ja jos noin niin kuin yleensä ajatellaan sitä, että minkä tyyppisiä nanorakenteita nyt markkinoilla muita on, niin nehän on metallinanopartikkeleita, hiilipohjaisia, hiiliputkia, grafeenia, tämän tyyppisiä. Niin nanosellulla on tietysti niin kuin biomateriaalina tietyt edut, eli se on biohajoava, se on uusiutuva ja toisaalta niin kuin, riippuen tietysti vähän laadusta, mutta se on vähemmän toksista kuin monet muut nanomateriaalit ja se on vaikka johonkin biomedical-sovellutuksiin helpommin yhteensopiva ja joissakin tapauksissa oikeinkin niin kuin yhteensopiva. No mikä sitten on niin kuin käytännössä tämän hetken tilanne tässä niin kuin tuotannossa ja nanoselluloosa on jo edennyt niin kuin kaupallisiin sovellutuksiin. On olemassa jo tämmöisiä tuotantolaitoksia useita, jotka tuottaa niin kuin tonni mittakaavassa päivässä nanoselluloosaa. Johtavia alueita on niin kuin Pohjoismaissa on paljon aktiviteettia tietysti ja Pohjois-Amerikka, Japani ja Keski-Euroopassa löytyy erikokoisia tuotantolaitoksia sekä näitä fibrilli että tuota kidemäisiä nanoselluja. Ja ylipäätänsä niin kuin ehkä ne tuotannon haasteet, mitä sillä puolella on, niin nykyään pystytään tuottamaan tämmöisiä niin kuin aika peruslaatuja, eli se kuitu mekaanisesti hajotetaan pieniksi, jolloin sieltä tulee sitä kemiallisesti muuttumatonta nanoselluloosaa, mutta joissakin tapauksissa sitten tarvitaan nanoselluloosaa, jossa on joku erityinen kemiallinen ryhmä, ja näitä on huomattavasti niin kuin hankalampi valmistaa liittyen siihen, että ne kemikaalit saattaa olla haitallisia tai ne on kalliita tai niitä on vaikea kierrättää ja sillä puolella on niin kuin erityisesti niin kuin kehitystyötä menossa ja toisaalta jos mietitään että niin kuin talouspuolta niin mitä niin kuin haasteita siellä on niin yksi keskeinen asia on niin kuin raaka-ainekulujen tiedetään että sellulla on tällä hetkellä paljon kysyntää. Sen hinta nousee ja se on niin kuin merkittävä kustannuserä nanoselluloosankin osalta. Ja sitten niin kuin energiaa vaativa prosessi tietysti, jos sitä kuitua hienonnetaan. Ja toisaalta sitten niin kuin, tämä edustaa tietysti prosessiteollisuutta noin niin kuin tuotannon kannalta ja vaatii investointeja. Ja se on varmasti jonkunlainen kynnys sitten lähteä miettimään, että tämmöinen laitos perustettaisiin. No yksi semmoinen niin kuin keskeinen asia, jolla niin kuin näihin niin kuin tuotantokuluihin voidaan vaikuttaa ja mikä on niin kuin paikallisestikin täällä kiinnostava juttu, niin on sitten, että me voitaisiin käyttää jotain korvaavia materiaaleja näihin nanosellu-valmistusprosesseihin, eli niin kuin sen sijaan, että me otetaan tuolta massatehtaan, sellutehtaan putken päästä tuoretta sellua. Aivan yhtä hyvin me voidaan käyttää jotain kierrätysmateriaalia, ehkä suoraan jonkun sahan purua. Ja tämmöisiä niin kuin paikallisia jakeita on monesti löydettävissä eri niin kuin teollisuuden aloilta. Ja tämä on niin kuin tarjoaa yhden vaihtoehdon myös sitten niin kuin kustannusten hallintaan tässä tuotannossa. Me ollaan esimerkiksi demonstroitu, miten niin kuin käytetystä maitopurkista saadaan nanosellua, kun siihen tehdään tietty esikäsittely kemiallinen. Ja sitten saadaan niin kuin, tässä kuvassa oikealla olevaa tämmöistä, ehkä visuaalisesti ei samantasoista, mitä mä laitoin noin näytteet kiertää, mutta tämä taas sopii niin kuin moneen käyttötarkoitukseen, missä se niin kuin visuaalinen
ilme ei ole niin kriittinen. Toinen asia, mikä on niin kuin tutkimusagendalla, niin on tämmöiset niin kuin joustavat paikalliset modulaariset tuotantokonseptit. Eli sen sijaan, että me pistetään ylös joku valtava tehdaskompleksi, niin yksi vaihtoehto on viedä se tuotanto pienessä mittakaavassa sinne, missä meillä on jotakin niin kuin paikallista raaka-ainejaetta saatavilla, vaikkapa johonkin maaseudulla, jossa on joku maatalouden korsi, sivutuote, ja se sitten jalostetaan siellä pienessä mittakaavassa, ja mahdollisesti jopa käytetään siellä, tämä liittyy yhteen konseptiin, jossa me mietittiin niin kuin nimenomaan maatalouden sivujakeiden hyödyntämistä ja sen paikallista jalostamista sitten tämmöiseksi vesien puhdistuskemikaaliksi, joka perustui siis nanoselluloosaan. Ja idea oli tämmöinen niin kuin siirrettävä konttityyppinen yksikkö. Jos sitten menen näihin niin kuin soveltuksiin, että mitä kaikkea sitten nanosellulossa voitais valmistaa, niin ensinnäkin sitä voidaan käyttää niin kuin monessa muodossa. Tyypillisesti silloin, kun sitä tehdään, niin se on tämmöinen, niin kuin laitoin kiertää näitä, tämmöinen vesiliuos tai dispersio, se, jonka koostumus sitten vaihtelee tämmöisestä hyvinkin viskoosista keelistä tämmöiseen juoksevampaan. Tai siitä voidaan tuottaa sitten kuivaamalla yksittäisiä partikkeleita, tai erilaisia sitten kiinteitä kappaleita, filmejä, läpinäkyviä filmejä on tässä kuvassa, tai sitten tämmöisiä hyvin huokoisia rakenteita, puhutaan aerogeeleistä. Eräs, niin kuin mitä niin kuin markkinoilla tällä hetkellä se pääkäyttö niin kuin suuntautuu nimenomaan omaan niin kuin paperi- ja kartonkin puolelle, jossa niin kuin nanoselluloosaa käytetään tämmöisenä niin kuin vahvikekuituna. Eli pystytään laskemaan neliöpainoja sillä, että nanoselluloosalla lisätään niiden tuotteiden lujuutta ja samalla sitten niin kuin sen niin kuin peruskuidun määrää voidaan vähentää. On sitten markkinoilla tämmöisiä niin kuin spesiaalilaatuja jonkun verran. Esimerkiksi tämä Crowdex on tuote, jossa niin kuin idea on se, että se voidaan käyttää tämmöisenä niin kuin biopohjaisena solujen kasvatusalustana, jossa solut sitten kasvaa haluttuun muotoon. Yksi niin kuin, nyt tietysti niin kuin yleinen trendi on, että niin kuin muovipakkauksia pyritään korvaamaan biopohjaisilla tuotteilla ja siellä on varmasti niin kuin nanoselluloosalla paljon niin kuin mahdollisuuksia. Eli nanoselluloosalla voidaan valmistaa hyvin lujia pakkauksia, voidaan tehdä tämmöisiä niin kuin pinnotteita idealla, että nykyään käytetään pinnotteina muoveja samaan käytötarkoitukseen, ne estää kaasujen rasvan imeytymistä pakkauksen läpi. Voidaan tehdä erilaisia huokoisia membraanirakenteita suodatus-erotusprosesseihin tai sitten tämmöisiä tosiaan niin kuin huokoisia vaahtotyyppisiä rakenteita, puhutaan aerogeeleistä ja niitä voidaan käyttää sitten sekä suodatus tämmöisiin niin kuin eristetyyppisiin tai adsorptiosoveltuksiin. Tässä on pari esimerkkiä, jota me ollaan esimerkiksi tutkittu, eli tämmöisiä filmejä, läpinäkyviä taipuisia filmejä, jotka pidättää erittäin hyvin niin kuin kaasuja. Voi ajatella, että se on tämmöinen, sanotaanko elmukelmutyyppinen elintarvikepakkauksissa. Tämän tyyppisiä rakenteita voidaan tehdä puhtaasta nanoselluloosasta tai sekoittamalla sitä johonkin esimerkiksi biopolymeeriin. Yksi niin kuin kasvava ala, mikä niin kuin julkisuudessakin vilkkuu ajoittain, niin on tekstiilikuitujen korvaaminen enemmän biopohjaisilla, eli puuvilla ja monet synteettiset
tekstiilikuidut on niin kuin, sillä puolella on tarve löytää korvaavia biopohjaisia materiaaleja. Nanosellulosta voidaan niin kuin kehrätä tämmöistä pitkää filamenttia, josta voidaan sitten vaikka kutoa sitten niin kuin tekstiilejä sekä niin kuin, teollisia että sitten ihan vaatepuolelle. No sen lisäksi, että tuota nanoselluloosaa voidaan käyttää tämmöisiin niin kuin materiaalisovellutuksiin, niin on sitten nämä erilaiset niin kuin kemikaalikäyttökohteet, ja tämä on yksi alue, missä me erityisesti niin kuin Oulussa tutkitaan. Eli nanoselluloosaa voidaan käyttää esimerkiksi tämmöisenä pinta-aktiivisena aineena emulsioissa, esimerkiksi ruoka, maali tyyppisissä. Me ollaan tutkittu esimerkiksi niin kuin öljyn torjuntaan liittyvinä dispersanttiaineina. Erilaisina tämmöisinä niin kuin veden puhdistuskemikaalina, nämä flokkaus- ja aggregointikemikaalit ja haitta-aineiden poistoon adsorbentteina ja tämän tyyppisinä viimeisimpänä tämmöiset niin kuin pieninä pitoisuuksina esiintyvät mikropollutantit on niin kuin yksi uusi niin kuin asia, mihin nanoselluloosilla voidaan sitten vaikuttaa. Tässä on joitakin esimerkkejä, joita me ollaan tutkittu. Eli tämä on tuolta kaivospuolelta esimerkki, jossa nanoselluloosa on käytetty flotaatioprosessi rikastuskemikaalina, eli siellä mineraaleja tyypillisesti erotetaan toisistaan flotaatiolla, eli se on tämmöinen prosessi, jossa ilmaa kuplitetaan altaaseen ja näiden ilmakuplien mukaan tarttuu sitten haluttu mineraali. Ja nanoselluloosaa voidaan tehostaa tätä erotustehokkuutta, saadaan haluttu mineraali tarttumaan kuplaa ja erotettua se sitten tehokkaasti. Vesien puhdistuspuolella on käytetty tämmöisenä saastusaineena, eli siellä on tyypillisesti tämmöisiä synteettisiä öljypohjaisia kemikaaleja käytetty samaan tarkoitukseen ja on päästy erittäin hyvin niin kuin erotustehokkuuksiin nanoselluloosan avulla. Sitten niin kuin paikallisen teollisuuden kannalta yksi niin kuin kiinnostava alue on tietysti niin kuin tämä IT-elektroniikkasektori, jossa niin kuin varmasti on paljon potentiaalia. Meillä on joitakin sanotaanko alkuvaiheessa olevia tutkimusideoita ja kokeita ollut menossa. Ollaan esimerkiksi tehty tämmöinen biohajoava antenni, joka on niin kuin tulostettu nanoselluloosa tämmöiselle pohjalle. Ja idea on se, että voitaisiin tehdä jossain vaiheessa tämmöistä niin kuin green electronics, joka, koska elektroniikan käyttöikä on monessa tuotteessa hyvin lyhyt, niin käytön jälkeen se voitaisiin mahdollisesti vaikka polttaa tai kompostoida tai ja metallit sitten ottaa talteen. Ja erilaisia printattavaa elektroniikkaa ja sensorisovelluksia on niin kuin monia mahdollisuuksia. Ja viimeisenä, mitä mulla tässä listassa on erilaiset niin kuin biomedikaalipuolen sovellukset. Siellä on esimerkiksi tämmöiset niin kuin laastarityyppiset aineet tai materiaalit ja sitten on tämmöiset niin kuin hydrogeelit, mitkä mainitsinkin tämmöisenä solukasvatusalustana. Eli tässä Yksi esimerkki, tämä ei ole meidän tekemä, mutta tämä 3D-printattu korva nanoselluloosasta. Eli ajatuksena se, että nanoselluloosa vois toimia tämmöisenä templaattina tai tämmöisenä alustana, johon sitten laitetaan solut kasvamaan. Ja sit tämä on tietysti vähän futuristisia juttuja, mutta niin kun, solut tarvii kasvaessaan jonkun niin kun ohjaavan rakenteen. Ja nämä nanoselluloosat ovat yhteensopivia ja tarjoaa tämmöisen niin kuin rakenteen, jossa ne voi muodostaa sitten tämmöisiä niin kuin haluttuja elimiä esimerkiksi. Ja tämä toinen esimerkki liittyy tämmöiseen antimikrobiseen filmiin, joita voidaan myös valmistaa nanoselluloosasta. Eli jos niin kuin loppuun vielä summeraan, niin mitä erityisesti niin kuin kehitys ja niin kuin yhteistyöideoita niin kuin yritysten suuntaan tällä nanoselluloosapuolella on, niin on tämä raaka-ainepuoli,
paikallisten sivujakeiden ja mahdollisten muiden jakeiden hyödyntäminen nanoselluloosan tuotannosta. Sitten tämmöiset uudet tuotantokonseptit, jossa nanoselluloosan tuotanto voitaisiin kytkeä johonkin olemassa olevaan tuotantolaitokseen, esimerkiksi sahaan tai mihin tahansa muuhun tai johonkin loppukäytön lähelle. Ja sitten tietysti erilaiset lopputuotteet ja tämä biomedical-puoli ja elektroniikkapuoli on erityisesti tämmöisiä niin kuin uusia kehittyviä alueita. Toisaalta nämä niin kuin kemikaali- ja pakkauspuoli, siellä meillä on jo niin kuin vahvempaa osaamista ja siellä on varmasti paljon tarvetta myös. Kiitoksia. Kiitos Henrikki, ihan loistava esitys ja vielä tuohon loppuun ava älyttömän hyvä summa summarum. Tuleeko kommentteja, kysymyksiä Henrikille? Tuuli Pohjola, biodiversiteettiyksiköstä. Haluaisin kysyä, että minkä sinä näet kaikkein houkuttelevimpana sovelluskohteena kaupallisessa mielessä tällä hetkellä? Ehkä tietenkin, jos ajattelee niin kuin lyhyellä tähtäimellä, niin varmaan tämmöisten nykyisten tuotteiden ominaisuuksien parantaminen on varmaan kaupallisessa mielessä se kaikkein. Eli niin kuin täällä paperikartonkin puolella on varmaan jos niin kuin liiketaloudellisesti miettii, se niin kuin suurin potentiaali voisin kuvitella. Mutta sitten taas, jos ajattelee vähän laajemmin ja pitemmällä tähtäimellä, niin täysin uusien rakenteiden ja tuotteiden synnyttäminen on niin kuin varmasti se niin kuin suuri mahdollisuus, ja mistä voisi syntyä täysin uutta liiketoimintaa ja alueellistikin, jos miettii, niin se on se puoli. Ja esimerkiksi tämä kemikaalipuoli, ja niin kuin sanoin, niin Oulun alueella varmaan elektroniikka ja sen puolen kytkeminen. Esimerkiksi meillä on tiettyjä suunnitelmia tämmöiseen digitaaliseen valmistukseen, 3D-printtaukseen ja nanoselluloosan yhdistämiseen. Niin siellä on varmasti niin kuin paljon liiketalouspotentiaalia, mutta toisaalta se niin kuin kehitystarvekin on ehkä vähän pitkäjänteisempi, mitä sinne tarvitaan. Hyvä. Tuleeko muita ajatuksia, kysymyksiä, kommentteja Henrikille? Mä voisin Henrikkiä haastaa sen verran, että nyt silmät meni ympäri, mitä nyt. Eli sen verran, että ihan valtava niin kuin hapsukossa toiveiden tynnyri, sillä mikä tökkii nyt sitten, onko se tutkimus vai onko se sitten investorit vai onko se sitten se niin kuin kaupallistaminen siellä, eli mikä on se tulokulma sitten, niin kuin potentiaalia on paljon, niin miksi sitä ei saa puustattua niin kuin potenssia X eteenpäin niin kuin uusiksi tuotteiksi, palveluiksi? Joo, hyvä ja oleellinen pointti, että niin kuin, mä näen, että aika paljon liittyy ehkä tähän tiettylaiseen niin kuin suuruuden ekonomiaan, koska tämä niin kuin, paljon niin kuin liittyy perinteiseen metsäteollisuuteen, jossa niin kuin ehkä on totuttu aika isoihin lukuihin ja isoihin tonneihin ja sen ajatuksen kääntäminen siihen, että niin kuin muodostuisi paljon tämmöisiä pieniä virtoja, eli nanoselluloosa esimerkiksi, se on yksi näiden muiden uusien biotuotteiden rinnalla, jotka ehkä muodostaa semmoisia pieniä puroja, niin se, että niille jokaiselle purolle löytyisi joku toteuttaja, koska ehkä monessa tapauksessa vaikuttaa, että nämä suuret isot ei välttämättä näe intressiä, koska pienten purojen ympärille ei muodostu niin isoa bisnestä, niin pitäisi saada tämmöisiä niin kuin pienempiä toimijoita mukaan ja mahdollisesti ne integroitua sitten vaikka noiden suurten yhteyteen, vaikka paperitehtaan tai sinne niin kuin, se vaatisi tämmöistä niin kuin laajemmassa mittakaavassa tämmöistä niin kuin konseptin muuttamista siihen ja ajatusmallia. Se varmaan tapahtuu aika hitaasti.